No niin, se onnistuu täällä ja nyt me pelataan Rivalsia Otonkaan. Ei muuta kuin tykittämään vaan. Mitä? Plässi. Mä otan tässä snipu. Eiku mitään. Heti vaan tuohon sniputtamaan. On ihan puottu sun läpi. Ja 150 päälle. Se on täällä. Pitää jollain... Jes, 40. Hyvä. Missä mä oon? Onks mä täällä jossain alla? Eiku se on nyt on. Mitä? Se on tässä lipulla. Missä? Eiku energiriflellä. Jää siinä. Sinne niin. Yksi voitto, eiku yksi raundi voitettu. Jes. Mitä täällä tapahtuu? Trombi. Nyt oli kova. Se on näkätty. Pakko olla yksi. Ja sinne. Nyt tulee montakin vastaan. Käydään knifellä. Me käydään tässä. Niin hyvä. Sieltä heiluu suoraan. Täällä se on. Sitä basuukilla. Ei. Mä en nyt käytännössä asuista säästä. Niin. Tää on helppoa. Montako tappaa? Oota. Tästä on teille 0 peli. Vielä yksi hedun tästä, kun joku tulee. Joo, mitä? Otto, tiedätkö mitä auttaminen on? Joo. No kun en mä pääse tästä, kun tää joku pitää mua jollain basuukilla. Tänne keskelle. Missä se nyt on? Tuu nyt auttamaan. No en mä voi! Mitä mä oon jumissa jossain tämmöisessä? Me sunne. Kun mä jumissa. Ei tästä. Ei, nonni. Se oli siinä. Yksi hit. Hei. Tiedätkö Otto mitä auttaminen on? Joo. Älkää helpottako nyt. Joo, kyllä mä tiedän. Nyt ei saa helposti. Miksi ette tullut auttaa? Sipulla päähän vaan se suoraan. Bro. Brodit. Yes. Bro. Mistä on? Ui. Otto, ootko sä tehnyt mitään tässä pelissä? Montako tappoa? 0. Tää suojauskulta sieltä. Eli missä nää on, kun en mä löydä näitä tällä. No. Miten mä löydän? Siellä on takalaidassa. Missä?
Ja se oli siinä. Voitto. 2 peliä, 1 voitto, 1 häviö. Oliko? Joo. No. Se oli siinä se video, että liketkää ja tilatkaa, jos haluatte lisää tämmöisiä pelivideoita. Niin. Moro!